No niin, ja hei taas kaikille, se on Kuutiukkeli taas täällä. Ja tänään ollaan taas täällä Minecraftissa. Ja mulla tosiaan tästä osassa suunnitelmissa käydä etsimässä vähän resursseja. Tässä aluksi nyt voidaan noita lehmiä tosta breedata. Tosiaan, mä nyt paljastan tässä vähän, että mitä mä jouluna aion tehdä. Jouluspesiaalina vähän ajattelin sellaista, että täällä mun survival-maailmassa rakentaisin jonkun lunta levittäisin tähän ympärille ja sitten jonkun kuusen rakennan tänne johonkin päin. Mutta mä sitten myöhemmin tajusin, että mullahan ei oo olisi löytynyt kuusia täällä, spruceja. Että pitäis mennä sitä ainakin etsimään ja sitten lunta ainakin löytyy tuolta vuorilta. Että lunta ainakin käydään hakemassa ja tehdään snowgolemi, jolloin voidaan farmata sitä lunta. Ja sitten jos kuusia löytyisi, niin se olisi kyllä hieno juttu. Koska näitä lehmiä taas teurastaa tästä pari. Tulee ruokaa. No. Nyt on. Ja nahkaa otan vielä vaikka 11. Olikohan mulla täällä jossain, no siellä on pihve. Tulee vielä lisää. Me tarvitaan ruokaakin vähän, kun käydään etsimässä niitä materiaaleja. Mulla nää seesti täällä ihan epäjärjestyksessä, vaikka mä tein viimeksi sen varaston, mutta mä en vielä jaksa siirtää näitä kamoja sinne. Mä käyn etsimässä niitä resursseja meinaan nyt. Mitäs kaikkea me tarvitsen mukana? Mulla on lapio lunta varten. Mulla on kurpitsa, että saadaan täysin tehtyä se snowgolemi, kun on lunta vaan. Kirves hajoaa justiinsa. Tarvitaan toinen sellainen. Matikkuja, jossa onhan täällä. Ja sit tosiaan se kuusi, sehän pitäisi koristellakin jollain. Mä sit suunnittelin sellaista, että no restona ja mulla on hirveästi, näistä voidaan tehdä palikoita. Saadaan sellaisia punaista siihen. Sitten iron blockista voisi tehdä valkoista ja lapista, sinistä ja niin edelleen. Ja käytetään siellä vähän kalliimpia palikoita siihen sitten. No tätä restona nyt ainakin on tarpeeksi, mutta rautaa ainakin voitais käydä mainailemassa. Et sit kun mä oon ehtinyt vähän sitä kuusta ja lunta ja näitä, niin mennään vielä vähän maineille. Glowstoneja voidaan käyttää tähden tekemiseen. Joo. Mä itseasiassa haluan tehdä sängyn vielä. Ihan siltä varalta, että jos tulee tuolla kun me ollaan materiaaleja etsimässä, niin no, melkein osaan craftaa taas. Jos tulee yö, niin sit voi nukkua. Tänäköhän on muuta. Voisin mä vähän soittaa. No en mä tiedä tarviiks mä soittaa. Mulla on kaikki tarvittava. Mulla on työkalut. Ai niin, pitäisikö ottaa searsit? Onks mulla edes niitä? Ei taida olla. Saadaan niistä kuusi täytettyä myös lehtiä. Tietysti mä otan saplingeja ja saatan tässä formata vähän lisää. Ennen kuin mä rakennan sen, mutta saadaan vähän valmiiksi käytettyä niitä lehtiä vähän. Mutta tosiaan, mulla on kotoa koordinaatkin tallessa, että voidaan vaan mennä. No niin, sieltä se yö tulee ihan justiinsa. Tuolla olisi lunta. Mä en nyt ihan tosta viittis kiivetä, kun tossa on toi laava. Käydään tuolta hakemaan jotain lunta. Hyvä tulee ihan justiinsa. No, nukutaan. Tässä. Elikkä sitä lunta. Täältähän sitä löytyy.
kaikki lumitalteen mitä löytyy. On ihan kaikki ehkä alta. Siitä. No, en mä nyt vielä ota enempää lunta ehkä. Tää on helpompi sitten, kun on tota snowcoileminen, niin tää on helppo farmaa. No, siinä mulla on tasan 4 stackia tota. Hetkinen, tässähän on näitä 6, ei mun tarvinnut mennä edes kauas. Tämähän on mahtavaa. Mä ajattelin, että mun pitää on varmaan 500 blokkia matkusta, että mä löydän näitä, mutta... Aha, näitä on tässä, olikin vaan ollut musta lamma eikä mikään. Mikään zombi. Come on. No, nytten searsit. Saan näitä lehtiä tästä... ...myöskin. Akkelehtiä me ei tarvita. Tästä lehtiä. Mä tässä käynyt varmaan kaikkia lehtiä, mitä mä siihen käytän. Mä otan tästä tietysti saplingääkin, että saadaan kasvaettua tätä kuusta sitten. Saadaan siitä sitten lisää puuta ja lehtiä, jos tarvitaan vielä. Mä en oo vielä yhtään saplingia saanut, kun mä oon tuolla sarsseilla hakannu. Täällä on yksi hajannut itsestään. Siitä saadaan yksi. Siitä ei tullut. Nämä talteen. Tarvit tota. Pitäisköhän mä en mitään muuta vielä käydä etsimässä. Nopeasti kurkkais mitä tuolla oikein. Voisin itseasiassa tosta vähän bossuja tollasia hakata, kun niitä nyt tässä on. Täällä on vaan mettää ja vuoristoa tuolla päin. Täällä on lisää metsää yllättäen. Täältä ruuhkasporista tuo on toi Plains itse asiassa. Onko taas näitä lehmiä tästä, mehän tarvitaan nahkaakin niiltä. No on hyvä hakata täältä. No, saatiks me vaan 2 nahkaa noista kaikista? Come on! En saanut sydänkohtaista. Kukos täältä saplingeja yhtään? No ei tietenkään. Mun tuurista kyse. Oliks tässä? Jotenkin vaan yksi sapling. Haetaan vielä tää yksi puu tästä, niin... Kai täältä tulee saplingia sitten. Tää hakataan vaikka toinenkin. Se haittaa sitä liikaa tulla. Tästä loppuun mä vaan yhdistän. Sitä vielä pari puuta ja sitten jos niitä saplingeja tippuis. Come on. Sieltä tulee joskus. Come on, miksei tästä tuu saplingeja yhtään? Hei! Saplingit! Mä tarviin saplingeja. Täällä tippuu. Onneks. Se kahdessa muussa puussa oli vähän jotain ongelmaa, kun näin halus saplingeja tiputtaa. Mikä niitä saplingeja tarpeeksi? Otetaan näillä vaan loput lehdet. Noin.
sitten tota noin. Voitais varmaan mennä sitten takaisin. On tätä puuta ja saplingeja ja lehtiä tosta noin. Pitäisikö nyt, kun mulla on se arsit tässä randomisti kädessä, niin ottaa näitä villat, vaikka mä sitä mihinkään tarvikkaan, mutta jos joskus tarvii, niin sitten on vähän se. Ei se haittaa, että sitä on liikaa! En edes tippunut. Onneksi mä oon pro-pelaaja. Yllättääkö? No ei tietenkään. Sattu vähän jalkapohjiin. Hän on tosta sokeriruot hakkaamassa. Sanan paperia vähän kirjoihin. Siitä. Siitä. Nyt olemme taas kotona. Täällä lihat uuniin. Lihat. Polttoainetta. Turha laitetaan tonne. Tehänpä se snowcolami tossa. Noita kaksi ja pumpkini. Vois vaan johonkin seinään hakata jonkun kolon, jos tulis seisomaan se tyyppi. Tähän asti nyt täs paikkaa. Voisin laittaa sen tohon. Mutta, jos me tästä jatketaan tätä joskus alaspäin. No, sit me voidaan siirtää tätä joskus, jos haluu. Onks se tohon 1, 2? Joo. Vähän noitosta vaikka kompleks. Noita ylimpiä palikoita tuolta en enää, mutta... No ja voiks tän tehdä niin, että mä laitan ensin pumppu. Eikö sitä ei voi... Okei. No hyvät elämät ei tippunut niska. Laitan tähän noin ja käydään ulkoa laittamaan toi pumppukini tohon. No, ja nyt meillä on siellä snow golem. Siltä voidaan sitten... varmata vähän lunta. Aha! Mä sit tapo! Ei nyt mennyt ihan putkeen. Voidaanko oikeesti yhdestä lapion iskusta? Kuin vähän silloin he auttivat? Noniin. Uusi yritys. Noin. Nyt. Mä tarkasti tähtäämme tuohon lumeen, emmekä tähän lumiukkoon. Näin me saamme lunta. Kyllä. Toi ei mennyt ihan putkeen toi eka yritys. Siellä on hiiltä, en jaksa hakata. Meillä on siinä nyt semmonen. Sitten tota noin me varmaan mennään sitten... tota noin. Aivokseen. Inventori täynnä. Mä en jaksa laitella näitä noihin chesteihin vielä, joten... vetän roskat mukaan. Portseja tarttis vähän lisää. Mennäkään tosta noin ja... ihan sama, mä pidän noin roskat tosta mukana. Uusi pikki tarttis tehdä. Tää diamond pikkiä ei viitti tuulata. No. Taas tänään vähän... menoo tällaista, ettei... mikä haluu onnistua. Onks me kaikki tarvitaan? Vesi tarvitaan tietysti. Joo, palikoita vettä, pikaakse, miehka, ruoka. Meillä on kaikki. Mennään sitten kaivokseen. Onks täällä valoa tarpeeksi? Mutta ainakin.
Missä se vaan? Tossa. Joo, on siellä tarpeeksi. Hypätään tänne näin. Täällä ei oo ketään, onneksi. Tota noin. Mä oon täällä kerran käynyt kannassa. Pitäisikö tota noin tehdä uusi tunneli tohon johonkin viereen vai ei lähtisikö tästä tunnelista tekee oikealle ja vasemmalle näitä? Voisin tähän niin, että teen tästä näin vaikka yhden tunnelin tonne suuntaan. Ja sitten aletaan kaivaa. Saatan leikata tai nopeutella tästä sitten vähän. Mä oon tässä kaivamassa. Terve! Sinä pois. Aavat pois. Redstone tos ainakin on vähän. Mulla on miekka. Auta on hyvä. Tuus tänne. Saat turpas. Otan ainakin nää raudat täältä. Redstoneahan me ei välttämättä niin paljon tarvita. Timanttia. Onko kuullut vedenlorinaa? Tämmönen luola löytyy ja kappas vaan. Mitäs mitä? Käy mulla. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Viisi. Kuusi. Seitsemän. Ja kahdeksan. 8 timua. Joo. Mikäs tässä? Vielä iron ja iso kasa tässä päälliseksi. Tulee joku mitään muuta toi hiili. Joo. Pitäisikö mun käydä tekemässä uus pikaksi? Ennen kuin tää hajoo. Joo, no, mä käyn tekee uuden pikaksi. Jatketaan siitä. Tää olet paistumaan ja timantit chestiin tuolta. Meillä on 16 timanttia, nice. Lappiisi, Redstone, se minä mahtuu. No mun ja me ei nyt tarvitse heittää ne tonne ja säästää tilaa.
Mun pitää nähny mua. Joo. Nyt mennään takaa, eikö mä en tehny vielä sitä pikaksi. No. Nyt mennään takaisin. Mitä? Excuse me? Mikä tää tuuri nyt on, hei? Ei tässä mitään kyllä tää mulle käy, mut siis... Mä en nyt ihan ymmärrä. Asioita, me saatiin 8 siitä toista ja tästä 5 löydettiin 13 timanttia taas tässä osassa. Okei, okay, joo. Ei kai siinä mitään. Tässä on ylhäällä luola. Tää on rautaa. Laava. Laava. Miks ton raudan pitää olla just tossa? Otetaan toi. Otetaan raapat talta. Vartsitkin loppuu kohta, niin voisi ehkä kohta kyllä palaillakin tonne. Mistä tää XP on tullut? Tosta. Täällä joku syöllä on. Hyppää laavaa, hyppää laavaa. No älä sitten. Rautaa olisi vielä. Mä koitan ottaa nää raudat täältä vaikka. Tää ei oo mikään turvallinen paikka. Tää on skelet, on pakko käydä hakkaamassa. Ei täällä oo. Okei, sit voidaan ottaa noitossa turvallisesti niin, että kukaan ei ammu meitä sielläkään. Ylhäällä oli vielä. Täällä oli. Tähän siellä on herra Creeper. Portsit loppuun. Otan nää raudat ja sitten lähdetään kotiin. Mikä rauta? Kai löytyy lisää, kun pitäis lähteä kotiin.
Siellä on skeleton. Ei oo enää. Sitten mennään takaisin. Ei tänne. Eiks mä tullut täältä? Joo. Tää on vielä lisää rautta. Päästään nyt sitten löytyy. Yleensä kun sitä etsii, niin sitä ei meinaa löydy. Pikkasen hiiltä vielä. Siellä taas yksi luo lisää tutkittavaksi. Joo, nyt mä lähdetään kyllä pois. Nonni. Kotona ollaan. Timotit ja muut sestii ja... Oret paistumaan. Löydettiin aika paljon rautaa, että sitä ainakin on tarpeeksi. Kultaa ja timantteja löytyi hyvin, että oli tuuria kerrankin. Musta tuntuu, että me otetaan lappisia edestä tonnekin tarpeeksi, jos me niitä käytetään. Ja tosiaan, me nähdään ensi kerralla varmasti siinä jouluspesiaalissa. Ei mä tällä erää sitten vielä muuta. Se olisi sitten